No niin. Perjantai ja mikähän lie 22. päivä varmaan. Mahdollisesti. Joo, syyskuuta. Tulin tähän mökille töiden jälkeen. Laskin koiran tuossa luontoon, vaikka täällä yli 20 lämmintä, niin kahtomatta löytäisikö se jotain, mutta tuolla se järven ja jokirantoja kolua varmaan jotain supihajuja, mutta se on niin lähellä tuolla pikitietä, niin mä ajattelin, että minä lähden vähän kahtelemaan sitä, että ei mene niin auto alle sitten vahingossakaan. Toivotaan näin ainakin. Ei siinä, katsotaan. Tuleeko haukkua vai eikö tule? Tuolta on kyllä kymmenkunta supia ammuttu tuolta alueelta vähintään. Vielä ei näyttäisi kiire olevan sinne. Alkaa lehet kellastuu. Mutta saisi alkaa pakkasetkin tulemaan, että nuo ötökät häviäis tuolta metistä pois. Tarkoitan hyönteisiä. Mutta ei mitään, komiat kelitän täällä on. Näköjään myrsky vaan kaatunut puita täällä näin. No niin. Väijyssä ollaan. reilu 70 metriä koiraan se tuolla pusikossa, mutta saapa siellä rymyytä, mutta vahitaan ettei tuu autoja nyt, jos tielle singohtaapi sieltään. Eipä kuulu mitään, tuossa se on risuukossa pyörimässä. No niin. Ensimmäiset haukauksesta, mitä minä kuulun. On toivottu tulee auto vissiin. Ei ainakaan tiellä rynni. Kyllä siinä haisee joku. On se haisee. Lähettiin 18 kilsaa tunnissa. En tiedä, onko jänis vai supi. Jos pellon reunasta lähtee. Supi. Värinä rupes kuulumaan. Se jäi haukkuun. Se oli lyhyt. Sitten vaikka voi vaihtaa kumpparit jalkaan ja ottaa tykki mukaan ja lähteä tänne mehtään. Sehän oli siististi hoidettu. Ummikengät jalkaan, eikä stu sukka siellä. Sitten minulla pitäisi olla vielä niitä teräspaukkuja, ne piti hiljaisen boksauksen. Niillä on hyvä ampua kivää koirankin vieressä. Niitä voi olla enemmänkin, niin vaikka 4 paukkua mukaan.
Tää vanha pellon pohjan. Olisiko se täältä parempi kiertää? No joo, tää vanhoja omenapuitakin. Tässä on talo ollut varmaan täälläkin aikanaan. Käy vähän kahtoo. Pierääpäle taitaa olla taas kunnon hentonen ääni. Ei ollut semmonen kunnon röllikki. Hyvä, sielläkö se on? Onko siinä ojaa vai mikä siinä? Onpas pikkunen tuo. On mennyt hyvään piiloon. Pitääkö päästä näkemään sitä toiselta puolelta? Nyt mennään missä koira on. Ohitte. Vitti kun on koira tuolla, ne ei uskalla ampua oikein. Tuossahan se on. Kun ei perhana näe sitä. Tule Räpsy pois! Olipa laittanut hylsyn näköjään sinne. Nyt hiljaa. Ei, tämä vaan ei lauennut tämä paukku. Ensimmäinen haalikon paukku, mikä ei lauen. No, ei kai se mitään. Joskuskaan näitäkin tulee sitten. Olikohan täällä enemmänkin supiloita sitten? Onko se tuonne hylsylenkki? No joo. Otetaan tuota. No, tuoppa tänne. Tuoppa tänne se. Räpsy, tuo tänne se. Tuo sopi tänne. Joo, tämmönen. Ei koske. Tulepä pois siitä. Hyvä. Hieno poika olit. Mennäänkö kuule autolle? No teetään supii haaskaksi. Oot, Räpsy. Odot. Merkataan tuota omaa riistaa.
Joo, se ei kyllä karkkaa sieltä ennen. On kastettu tämmönen alle 1-vuotias tuossa. Raps! Hei! Mitä sä köyräät sillä? Onko siellä jotain paskaa? No sä ylös sieltä. Älä pyöri siellä. Sä sienissä pyörit. No se on varmaan hyvä.